Huomenta vaan kaikille ja se olisi sitten perjantai, viikonloppua pukkaa. Ja tossa oli hyvä uutisista juttu tosta luonnonvarojen käytöstä, että Suomi on käyttänyt luonnonvaroja vähän jo liikaakin. Luonnonvaroja on käytetty aika liikaakin. Näin se menee. Mutta ei siitä sen enempää ota kantaa, kun mä en ole siitä niin perillä siitä että mikä juttu se on. Tai perillä siitä asiasta, niin en lähde siitä ruotimaan sen enempää, lähden ruotimaan siitä, mutta... Mutta kyllä siinä sanottiin, että luonnonvaroja on käytetty ihan runsaasti. Näin se menee. Ylivarojen käytetty luonnonvaroja. Mutta joo, nyt otetaan tässä äkkiä toi aamulääke, täytyy ottaa tässä nopeasti. Laittaa kahvit tulille kans nopeesti ja mennä äkkiä aamutoimiin niin, että porkoodit soi tonne aamutoimiin. Tästä pitää hipasta niin, että lähtee. Hipasta aamutoimiin, että lähtee. Mikä tää appi on? Missäs toi on? Enakkaan, että mä otan tossa nää. Vettäkin pitää viruttaa siihen malle, että saadaan raikasta kahvivettä, ei siitä tule muuten mitään, se ei raikas kahvivesi. Noin. Tuu muuten mitään, jos ei ole raikas kahvivesi, niin siitä ei tule muuten mitään. Sekin pitää sitten äkkiä laittaa toi. Mikä tässä... Oli tässä. Noin. Nyt sitten äkkiä tässä sitten nämä hommat pelittään, että päästään aamutoivet saadaan käyntiin. Mutta joo, niin. Tarkoitin, että tästä se lähtee. Tuossa justiin katsoin, että en tiedä sitten, mitä tämä EU miettii Suomen tästä velkaantumisesta. Siitä oli jotain juttua siitäkin, että mennään jonnekin EU-listalle. Mä en tiedä se tarkkaan, kun mä en sano sitä, mitä mä vaan sanon sen, mitä mä oon kuulin tuosta uutisista, mitä siinä sanottiin. Että EU tarkkailee Suomea, nyt kun Suomi on velkaantunut ihan uskottavasti. Joutuuko Suomi johonkin EU:n jonnekin tarkkailulistalle siitä, kun Suomi on velkaantunut liikaa. Mutta mitään muuta mä en sano. Mä en sano mitään muuta, kun mä en tiedä sitä asiasta, niin mä en lähde sanoa yhtään mitään. Kun ei ole asiasta tietoa, niin mä en sano siitä sen enempää. Sanon vain sen, mitä kuulin telkkarista katsoessa. Mitään muuta en sano. Näin. En lähde siitä sanoa sen enempää. Näin se menee. Ja sitten siinä oli vaan se, että Suomi on kuluttanut maapallon varoja ihan liikaa. Ei maapallo kestä Suomen hysteeristä kulutusta, maapallo ei kestä. Näin se menee. Maapallo ei kestä sitä, kun Suomi kuluttaa maapallon varoja, niin kuin metsääkin Suomi kuluttaa, niin paljon Suomi kuluttaa, niin se ei kerkiä, niin kuin Suomen luonto ja metsä ei kerkiä niin kuin uusiutumaan niin nopeasti, mitä Suomi kuluttaa, niin se ei kerkiä, niin kuin siinä sanottiin näin, että luonto ei kerkiä niin kuin uusiutumaan niin nopeasti, mitä Suomi kuluttaa. Niin se luonto ei kerkiä, luonto ei pysy Suomen kulutuksessa perässä, kun Suomi kuluttaa ja kuluttaa niin saatanasti. Mutta luonto ei pysy perässä. Mutta siitä mä sanon sen enempää, kuulin uutisista, ei ole omasta päästä keksitty. Sanoin vaan sen, mitä uutisissa sanottiin. Enkä lähde siitä ruotimaan sen enempää asiasta, mutta näin. Tällaista. Tällaista tähän aamuun sitten. Oi, ei tota pidä ottaa, kun... Tällaista tähän aamuun sitten, että
Ei muuta kuin tsemppiä kaikille tähän aamuun. Ja no nyt perjantai ja yhtään osaa sanoa vielä, jos joku kyselee, että tuleeko tänään peliä, niin en tiedä. Näin se menee. Aamuvitamiinit äkkiä. Yksi juttu mun pitää vielä sanoa tähän nopeasti tähän aamuun vielä nopeasti. Yhden jutun mä sanon tähän aamuun vielä nopeasti. Verenpaineet oli kohdallaan 126 ja 80 ja sitten oliko 59 oli toi syke ja sitten oli joku muu. Niin 126 ja 81 ja sitten oli 50 jotakin se oli se. Se oli aika lailla samanlailla. Aika hyvät lukemat oli tänään noi merkit tänään. No niin, aika hyvät merkit oli noin, kun katselin verenpaineita, ne oli aika kohdallaan verenpaineet. Joo, ei tässä nyt mitään sen. Ei tässä nyt sen kummempaa tähän aamuun, että kaikki on ihan 5/5 tässä aamussa. Hyvää viikonloppua kaikille ja semmoista. Niin, ja sitten tähän loppuun vielä puhelimista pitää sanoa sen verran yksi epäkohta pitää sanoa. Ainakin käyttökokemukseltaan pitää sanoa, että en tiedä onko se käyttäjässä vika vai onko se puhelimessa vika vai missä vika on. Kummassa se vika on? Onko se käyttäjässä vai onko se puhelimessa vai missä se vika luuraa? Kun mä silloin sen 50 kun sain, niin mä takkuilin niin uskomattomasti sen näytön alasen sormiakin lukijan kanssa. Mä olen taistellut ja takkuillut niin uskomattomasti 50 kanssa. Puhelimen 50 kanssa, Honor 50 kanssa. Siinä on semmoinen takkuilu sen näytön alasen sormiakin lukijan kanssa, että te ette voi kuvitellakaan kuinka paljon mä oon takkuillu ja niin kuin hermot ollut kireellä, kun ei toimi. Sitten tuli päivitys, se lähti toimiin paremmin, mutta ei se vieläkään ole täydellinen. Kun sitä painaa sitä sormenlukia, niin se piippaa, ei toimi. Piippaa, välillä se toimii, välillä se ei toimi ollenkaan, piippaa. Nyt kun on toi lite, kun mä laitoin kerran sormenlukia sinne kerran, se meni kerrasta läpi, kun junan vessa. Ja se on toiminut sen, mitä mä olen nyt litepuhelinta käyttänyt. Niin se sormenjälki lukija on toiminut kuin junan vessa. Mitään kertaakaan harhaa kosketuksia ei ole tullut, että se olisi piipannut se sormenjälki lukija, että ei toimi. Laita tunnusluku, laita salasana, kun sormenjälki lukija ei toimi. Siellä litessä ei ole kertaakaan piipannut sillä lailla, että painat sormenjälki lukijaa. Ei löydy sormea. Se ei ole kertaakaan piipannut litessä. Mutta auta armias, jos mä koitan 50, se aina piippaa. Ei toimi. Taas mä poistan sen sormia lukijan sieltä, laitan uudestaan. Hetken toimii. Sitten ei toimi ollenkaan. Niin mikä siinä on, että onko käyttäjässä vika vai onko puhelimessa jotain vikaa, kun se sormia lukija ei toimi, mutta litessä se toimii kuin junanveessa. Se ei ole vielä kertaakaan piipannut. Nyt kun on tiistai, keskiviikko, torstai. Mä oon 3 päivää käyttänyt puhelinta, kun mä tiistaina hankin puhelimen, niin mä oon tiistaista lähtien käyttänyt sitä. Niin ei kertaakaan ole tiistaista yksi. Kohta 3 päivää käyttänyt sitä aika runsaasti, eikä kertaakaan ole 3 päivän aikana sormenjälkilukija piipannut sillain, että ei olisi toiminut kertaakaan.
se on toiminut aina, kun mä painan sitä hellästi, niin junanvessa on aina nopeasti toiminut kuin junanvessa. Mutta 50-sessä ei millään toimi. Se on niin ryökäneesti, että mikä siinä on. Onko se tuosta suojakalvosta kiinni vai mistä se on kiinni, kun se ei vaan toimi. Mutta ei sitä sen kummempaa. Tällä kertaa. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Railakasta viikonloppua. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Tällä kertaa. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Mites sinun puhelimessasi? Takkuileeko sinulla sormejakin lukija?